2 viimeistä peliminuuttia käynnistyvät, kun Savilat ja puolesta kiekkoon. Stan poikittain Savilahti laukaa maalin! 58-05 ajassa Saipa 5-4 johtoon. Maalin tekijä toisella osumalla tänään Vääräs Savilat. Aikalisa on päättynyt. Jyp ottaa maalivahdin pois. Dennis sai kyllä takaisin maalin suulla, mutta ei ole kauaa, kun Perri voittaa aloituksen. Saa sinun pistää kiekko ränniin. Pilma tulee vastaan toiselta puolelta. Koholle kiekko. Koho roikottaa toisen päätön. Ja Saipa! Kyllä Välieri! Kello käy Saipan eduksi. 4885 katsojaa. Seisoo ja taputtaa ja hakkaa käsiä yhteen. Ja sekunnit tulevat kulmapelissä. Lappeenrannan Saipa pelaa mitalipeleissä. Keväällä 2014. Aivan häikäisevä puolivälierä-sarja, josta Saipa Välieriin otteluvoitoin 4-3. Kiitoksia Pekka Tirkkonen näistä vuosista. Kävittiin siellä jo faneja vähän tervehtimässä. Mitä haluaisit sanoa tässä vaiheessa Saipan kannasta? No, kannattaa jatkaa uskomista ja tekee samaa kannattamista. Meillä on ollut todella hienot fanit ja nämä fanit on todella aina tukena ja niin vaikeina kuin hyvinä hetkinä ja hienoja faneja niin kuin kuuluu ja yksi sarjan parhaimmista. Että jatkakaa sitä, että olette aina tukena. Yrittää sutaista ja sitten lopulta kiekko maaliin. Se kammetaan väkisinä sieltä Saipa maalin edustalta ja Lars Brygmanin vuoro onnistua 8-1 taululla. Kiekko hyökkäysalueella Salminen, Klintrup laukaus ja 3-2! Eero Klintrup tekee 5. maalin ja Saipa on käyttänyt 0-2 tappioaseman 3-2 johtoasemaksi. On ollut ensimmäinen erä tähän asti. Sieltä 2 kamppailuvoiton kautta ja etukulmasta lipsahtaa tämä Klintrupin laukaus. Oli varmasti sellainen kuti, jonka Kohonen haluaisi takaisin nimittäin. Pitää olla tosi tyytyväinen, sanotaanko sillä lailla. No minä olen kyllä tosi tyytyväinen. Liigan kärjessä
tammikuulle, niin kyllä se minusta on aika hyvin. On se, joo, täytyy nyt myöntää. On se hyvä. Annetaanko 10? Annetaan 10 aina. Kaikki on samaa mieltä. Nopeus, en tiedä mitä Raimo on siellä syöttänyt. Onko niitä vetyjä vai atomeita, mitä te siellä syötte? Pitää varmaan tilata sieltä muuta. Mutta ei voi, joskus pitää onnitella vastustajaa. Tänään pitää onnitella. Hienosti he pelas ja harmittava meidän toi 3. erä. Kiitos. Kiekko viivaan uudestaan Kousalle. Kivemäki kaventaa, pelaa Petmanille. Permala poikittain syöttö, Kalapudon ratkaisee. Ja Saipa voittaa 6. otteluna putkeen. Ja Saipa ottaa lisäpisteenä tästä illasta. Ja Antti Kalapudas ratkaisee 5-4 vastaan ylivoimalla. Kauden 21. maali. Rossa on nimenomaan kiekko. Anestella ei ole kuitenkaan yhtään Saipan pelaajaa. Sporot ei ota kyllä riskejä yhtään, mutta siitä huolimatta Saipalta erinomainen katko. Ja nyt on sitten paikka, josta pitäisi melkein häkki heiluu, ja kyllähän se heiluukin. Todella hieno maali Saipalle, kävellysmaali, kun 13.25 ottelun toista erää on jäljellä. Antti Kalapudas, josta juuri puhuin, ja teki